Moro taas kaikille. Nyt me aletaan Topun kanssa kuvata tämmönen rappahaustin video. Elikkä me nostetaan tuolta hatusta sieltä temppuja ja meidän pitää tehdä ne 3 yrityksellä tässä. Sitten meillä on 3 kysymystä tuolla. Ja se kumpi häviää tämän, eli jos epäonnistuu niillä 3, ei saa pistettä. Jos onnistuu, saa pisteen. Ja sitten kun lasketaan ne pisteet, kumpi häviää, se joutuu juoksemaan boksereilla jonnekin tuonne asti. Ja no, kumminkin tästä se lähtee. Se olisi kohta taas. Elikkä on makea eka. Mikä temppu? Tuplaselkkäs. Tuplaselkkäs. Nope. Ai! Saakeli. Au. Tällä on. Venä. Ei. Mä ajattelin, että mut pistä. Elikkäs nyt Topias nostaa ensimmäisen. On. Puoli side. No tuon. Elikkäs tästä se lähtee. Polvisaidi. No. Oli misti. Polvimisti. Ei vieläkään. Tämä on viimeinen yritys. Pailpure. Elikkä magentoinen. Mikä? Tuplavoltti. Mistä? No, on tää mennyt vaan. Pakko se on yrittää. Ellei halua luovuttaa. Niinpä. Toivotaan jo Ninja. Mitä? Sä vedät koko ajan Ninjaa. No niin justi. Oota, mä luovutan tän sun. No okei, Mantti luovutti. Elikkä hänellä on... No piste. Onko muuten? Joo, sulla on 0 pistettä. Eli Toppu. Toppu ottaa sitten toisensa. Joo, toisen. Vai 3 on. Voltti. Voltti. Eli siis voltti. Tää on teikin tiisi. Se on siinä. Hehe, done. Elikkä Magen viimeinen. Mikä temppu se on? Tuplavoltti. Häh? Osaatko se? Kyllä mä ehkä niinku ai silleen jaloilla joo. Niin, pomppu. Eiku, joo, pomppu. Pomppu. Aka. Ai, yköisenä, what? Noniin. Topiaksen viimeinen. Elikkä mun viimeinen polvivoltti. Polvivoltti. Okei, tää on ihan easy tuolla. Done. Elikkä nyt kun Matti hävisi, niin hän pitää niinku juuri tonne meidän lähipuistoon bokserilla. Pitää tuolla ilmassa näin. Joo. Elikkä mennään vaan. Joo.